Moi! Hei! Terve! Moikka! Moro! Suomessa on tosi paljon eri sanoja tervehtimistä varten ja Suomen opiskelija saattaa ihmetellä, että mitä sanaa käyttää kenenkin kanssa ja millaisessa tilanteessa. Nämä kaikki siis tarkoittaa samaa asiaa, mutta mä yritän nyt tässä videossa vähän selittää, että miten valita oikea tervehdys. Mä aloitan sanasta moi, jota mä itse käytän tervehtiessä. Tämän sanan alkuperä ei ole tiedossa. On arvailtu, että se tulisi ruotsin moron sanasta, Pohjois-Saksan moin tervehdyksestä tai se on kulkeutunut Suomeen merimiesten mukana. Kukaan ei tiedä. Joka tapauksessa moi on yksi yleisimmistä tervehdyssanoista ja te voitte käyttää sitä oikeastaan missä tahansa tilanteessa. Mutta mun täytyy sanoa, että mun lapsuudessa mä käytin aina sanaa hei ja tää varmasti johtuu siitä, että mä oon kaksikielisestä kaupungista ja hei on hei myös ruotsiksi. Moi on myös varsinkin aikaisemmin ollut enemmänkin nuorison käyttämä sana, eikä mun mummu esimerkiksi käytä sitä koskaan. Ja tästä päästäänkin hei-sanaan, joka on toinen erittäin yleinen tervehdyssana. Ja tätä te voitte käyttää kans missä tahansa tilanteessa ja tällä te voitte myös aloittaa sähköpostin. Moikkaa taas käytetään yleensä hyvästellessä, mutta huomatkaa, että silläkin voi tervehtiä. Silloin vaan teidän intonaatio muuttuu, eli tervehtiessä moikka tai moikka ja hyvästellessä moikka. Sitten moroa käytetään Tampereen alueella ja tätäkin voi käyttää ihan joka tilanteessa. Samalla tavalla kuin moikka, myös moron intonaatio muuttuu riippuen siitä, tervehdiksä vai hyvästeleksä. Sitten mä itse aloin käyttää sanaa terve, kun mä asuin Jyväskylässä, mutta mä en tiedä, onko tää oikeasti joku Keski-Suomen käytäntö. Sä voit ihan hyvin sanoa terve kaupan kassalla tai kavereitten kanssa. Ja sitten viimeisenä sana morjens, joka on myös suomalainen tervehdys, mutta useimmin käytössä suomenruotsalaisten keskuudessa, eli sä saatat kuulla tätä länsirannikolla. Jos jotkut teistä miettii, että miksi mä en maininnut hyvää päivää, no se johtuu siitä, että kukaan ei normaalissa elämässä koskaan käytä sitä, ja päivääkin on yleensä käytössä vaan vähän varttuneempien tai puhelinmyyjien keskuudessa. Oikeasti siis ei kannata liikaa vaivata päätä sillä, mitä sanaa käyttää. Sä voit valita sen, mikä tuntuu susta parhaalta. Eli ei muuta kuin se on moro, ensi kertaan!